jos työ ovat vielä, niin... Voidaan ruskata täysiä. No joo, mä menen. Älä laita tällaista. Ai se meni. Menihän se. Aika rasistinen kommentti. Lyö ruskeita täysiä. No ei nyt. Ei nyt sellaista. Noin. Mikäs sinne meni? Sinne meni ysi. Raidellinen ysi. Musta vähän tuntuu, että tässä on jotain vilunkia nyt tässä pelissä. Älä laita tällaista. Ei jumaan kautta, ei se nyt jäänyt. Iskö se kelta? Joo, kyllä se nyt ohi heilahtaa. Tulee näyttää. Ota. On R-s. Se on sitten mun kanssa kauppoja saamassa, kun mä laittaisin tän 650 myyntiin. Ja sitten se todennäköisesti tingittäisi johonkin 600. Aika päheä peli. Sä niin paljon siitä pyy. Siihen on mennyt yllättä paljon. No onhan siinä muillakin, mutta ei ne silti mene kuin 600-650 kaupaksi. Kyllä ne menee siihen 700. Niin, no se menee niille tyhmille, ketkä maksaa sen 700. Se vähän riippuu. Koska mieluummin me siinä kohti tilaa uuden meidän autojaksi tuunaamaan tappiin halvemmalla. Oh. Anteeks. Mitä? Mitä sanoit? Että tää on mun auto. Joo, mä tulin vähän kattomaan, kun on vähän siinä kunnossa, että tää kun palaa tää auto. Joo, kun mitä nää romaanit, ne haluaa mut koko ajan jotain. Ne rämmäsivät tähän näin, mutta mä pääsin juoksettaan poliisiasemalle nyt pakkoja. Sillä korjaussarja, jolta vois korjata. Mä luulen, että varmaan mekaanikkoa varmaan tarvis. On sen verran rutussa tää. No, varmaankin. En mä uskalla jäädä nyt tähän, noihin mä odottelen poliisia. Eks tosta just poliisi lähti tosta asemalta? No lähti, mutta en mä saanut sitäkin. Joo, kato tuosta. Mennään palaa tää auto, kato, tuolta johtosarja, kato, menny. Onneksi huomasin. Jos muuten mennyt kuin koko auto ihan paskaksi. Juu, kato, öljyä tulee tuolta. Ai vittu, kun on kuuma. Joo. Näin se on, katos. Joo. Mitä mieleen pesee tuon paloauton kuule, niin on taas... Tule hyvä. On taas sitten tota noin hommat kondiksessa. Eikö se nykäse tuon korjauskitin tuohon seuraavaksi lähde ajamaan? Entä se, oliko se toka vai eka? Tässä on toinen.
Tää varmaan mekaanikot saapuu. Sit näytä vähän tämmönen, mut siin luki sulttan. Tämä. Kö? Eiku. Tämä. Kumpi kannais tossa parempi, pienempi vai isompi? Näytäpäs vielä se toinen. Ihan miten vaan. Ehkä se pienempi saattaa olla. No pienempi on kyllä. Laitetaan se pienempi. Juu, 17 tonnia. Joo, ei sitten muuta tarvi. Se on aina vittu huppu päässä joku saatana huivi naamalla. Ja vittu tajuu. Joo, 21 tonnia yhteensä. Joo. Tää lasku. Mites paloauto? Tees pestä! Pestään. Tehtään noin. Noin tota noin. Paska se lajeilla. Niin, totta. No niin, se on taas kuusi. On kuin uusi nyt. Tässä mä oon velkka. Pesu ei veloita mitään. No helvetti. No, se onkin hyvä. No niin, kiitos sulle. Joo, ei mitään. No niin, taas kiiltää. Baloauto. Näin se menee. Okei, tässä nyt tuokin sitten katsomassa tuossa. Terve! Sulla on kaunis asu. Kiitos. Mitä täällä on käynyt? No ei, tässä oli tämmönen auto, kun että savuttelin ja ajattelin varmistella, kato ettei palaa. Jumalauta. Joo, ei se oo, kun tää on kato keittänyt vaan tuolta, kato ei oo mitään. Joo, ei se oo. Yeah, rock. Joo, eikö se ihan hyvä on, siinähän se on. Laita talliin sitten, kun voit. Vittu, kun yskittää toi. Joko vittu oikeesti mun paloauton kylki? Onko jotenkin vittu liian pieni, saatana, toi auto tossa? Tu kusipää olet, niin. Vittu, onko toi jotenkin liian pieni toi paloauto, ettei niinku näe sitä? Pissi. Kohta pääsee naiselle ja röökille. Ai sitä siinä kiinni. Ei mitään. Voitko korjaa sitä tähän? En tietenkään. Okei. Okay. Tässä meistä korjaamaan rupeaa. Mikä mekaanikko on? Mä oon palomies. Mä teen vaan siitä kato turvallisen, ettei se kato räjähän syty palaamaan. Siinä voi kuolla ihmisiä. Älä muuta sano. Tärkeää työtä teet. Kiitos. No herrikuun! Anteeksi, mä menen saa. Haloo. Haloo, haloo! Onks sä, tunneks sä sinä Mörön veljeä, tai mikä vittu se oli? Toi nyt oli tuunaamalla töissä, kun oli tallatteet housut. Aa, ei, kato! Ei oo tuunaamalla, tää on kato VPK, tää on SARVPK, elikkä Search and Rescue. Mitä kahtella? Jees, moro! Tuunaamalla töissä, kun tollaset haus. Tieltä vittu luulis.
Kuulla mennyt tuo takaa-ajo näköjään. Miksi tää ei pysy kyykyssä? No, ei tiedä se kellon pystyy. Koska toi ajaa tässä keskustaa ympäri niinku. Sattelin kun piti rahaa mennä tallettamaan, mutta tässä on näköjään pankkiruosta käynnissä ja... No siellä se keulii, tottakai keulii. Miksei keulis? Tää on ihan spedeet jengi tuonne keulimaa tähän. Pankkirosti käynnissä, poliisei tos noin. Niin. Sitten on niinku Itlaa tuolla... Tää on noin Itlaa tuolla niinku liikennevaloissa. Yksi peruttaa väärään suuntaan, on noin mustalaiset. Joka toi ihan selväpäinen tuo bussikuski. Minä ajattelin, mistä sä oikein tulit? Mie olin tuolla piilossa, kato mie vaan... Mä olin menossa kato tallettaa rahaa, niin... Näin, että siinä oli asemies, mie peruutin ja laitoin tuon paloauton tuohon ja juoksin tuonne kato piiloa tuonne... Tuonne taakse, tuonne... Mikä toi on? Penkin taakse. Okei. Okay. Kato, en halua tulla ammutuksi. No se on. Se on ihan ymmärrettävä. Mä menen takaisin sinne puiston penkin taakse, se on kato kiveäni. Jos luodit viuhuun, niin ei osu kato sitten. Toivon mukaan ei. Miksi vittu nää on tosi hökäleitä? Miksi? Miksi olet hökäle? Miksi sä synnyit hökäleeksi? Älä ole hökäle. Ole alfa. Ja ei varmaan mene kauan, niin tulee uudestaan.
Ja toi keltaisessa lenkkarissa juoksee tuolla yksi vankikarkuri perkele. Ja tää on päänutullaa tässä. Ja mönkkäri ja keula pystyy 3-2-1 ja... Onks tää se palo? Panomies? Panomies. Mikä vittu palo auto? Moi, olisko te sulle sadolle jotain? Anteeks? Olisko sulle sadolle jotain? Joo, tossa pitäis vähän kuraa tosta kyljestä kato pyyhkiä, kun... Joo. Mut on no samat jatkat kuin viime yönä. Ai samat jatkat kuin viime yönä. Joo, tää on SARVPK. Juu, kävitte viime yönä täällä vähän suihkuttelee. Tuli palo pois. Joo, niitä oli aika paljon tuolla. Kato, kun tekee poika hyvää työtä, katoppas tuosta noin vaan. Kyllä. Tekee. Noin, se on perkele, kun tuli joku perkele lommo, joku ajoi vittu tuohon kylkeeni. Niin. Taas kun vie työauton pois, niin pomo kyllä tappaa, kun on tommonen saatana skraidu, mutta... Pitäisikö se paikasta teitä? No en mä tiedä tarviiko, aika pienihän tuo on. Vähän vituttaa vaan, jos pomo huomaa. No ei se vähän ehkä. Valkoista maalia teipin päälle. Sano vaan. Mulle tulee vielä tosta tyypistä se jatkalään veljessä. Kuka kahdas täällä traktorilta? Ei muuta kuin morjes! Minä kannattelen kyllä baarimepitäjää, vedän kurkusta kaikki mitä jää. Pienestä palkkapussistani, hani.
keskellä tietä, liiku jo. Mitähän sä niinku oikee touhuut tässä? Tuhansin mönkiä. Minkä takia? No kun se vei mun mopedin. Niin onks se tossa? Ei. Vei mun mopedin, niin mä kostin. Sitä kun enää kalua tuu, onnistui mun tehtävässä. Minkä mopedin suut oikein vei? Mikähän se nimi on? Oliko se nyt Vortexi? Vortexi? Joo, mun muistaaks. Joo, minkä sekönen se on? Vortexi vai? Niin. Se on semmonen aika äkäisen näköinen, semmonen... En mä oo siltä, sieltä ei oo kilpeä. Ei oo kilpeä? Ei oo kilpeä. Jaa, missä se kilpeä sitten hukannu? Joku ruuvas sen pois varmaan. Ruuvas sen pois? Joo. Kuka se on ruuvannu, se sinun on? Se oli varmaan se sama jätkä, kun se kato... Se uhkaili mua tuolla nykärillä myös. Nyrkkiraudalla. Ai jaa! Putkas mut pois siitä kyvistä ja otti ja lähti. Mulla paljon pinna, niin piti kato... Laittaa tuo mönkiä uuteen uskoon. Te ette sä nyt tolleen voi toisten mönkiä rikkoa. Vermo meni. Ei mikään selitys se on. Ja miten sieltä rouvalle kävi? Henki lähti. En mä mitään millekään rouvalle oo tehnyt. No tuossa saa tuo makkaa. Niin, entä sitten? No sitä sitten. Oma, se varmaan nukkuu tuossa. Sieltä varmaan, kun appo on syyllistynyt. Kuka? Sinä! Ei, kun se toinen on, sehän sen tappu. No siellä tuon naisen tuosta vedit pihalle ja ajoit autolla päältä. Eikä ajanut. Kyllä ajoit. Sä näet ihan omis nyt. En nähnyt, kato justiin, sä tuli paikalle, kun tää kaikki tapahtui. Ei, ei pidä paikkaansa. Kuule, varasti mun mopoa ja sit se hakkas naisen ja lähti pois. Ei se silleen tehny. Silleen vähän teki. Ei kyllä tainnut tehdä, ei. Mitenkä niin? No mie vähän kattelin vähän toista. Mä kattelin toista. Mutta meillä on eri mielipiteet. Niin. Niin. Et sä voit tolleen kato käyttäytyä keskustassa. Aina välillä voi, mä oon kato gangsteri. Et sä kyllä kovin gangsterilta näytä. Aha. Millä perusteella? Jos mä otan nää ihan alkuunsa pois, entä nytte? Minkä sä otit pois? Ei huomaa mitään eroa. Korvakorut. Korvakorut otit pois? Voi mä takaisinkin laittaa. Oho. Mulla oli tämäkin. En mä otan kyllä. Siellä on mun huilu, nokkahuilu. Mä oon soitan huilua. Aa. Puhallatko vai imetkö sitä? Sekä että. Juu. Rauhallisemmin nyt. No, nyt kato, säikähti heti mua. Uskalla enää lähteä pois, kun säikähti. Justi se näin. Niin lähtekää, ei mitään hätää. Lähtekää nyt, vittua. Ei oo mitään hätää. Tää helvet. Lähtekää vaan. Joku huumehippi! Mikä? No onhan kauhusta kankeena. Ulos sit sieltä. Mä lähinnä ihmettelen, mitä vittua. Se on joku huumehippi, se on ihan kamoissa. On selkeästi. Millä perusteella me näytän gangsterilta? Et oikeastaan mille. En mä näytän. Ja tullaan tuosta meuhkaamista lähinnä huumehippiin mieleen. No eiks ne gangsterit vähän niinku tee semmosia hommia? Ei, en osaa sanoa. Mun mielestä ainakin. On tottunut tekee. No ilmeisesti. Ja. Nyt te auto kun lähtee tankkaamaan.
Älä hölmöile enää kuule. Hallo! Terve! No pitää helvettiä se jolle oota heti. Mä oon nykyään VPKs. Joo ihan justi se on hetki pieni. Moi. Mä oon tuu alle. Moi. On vähän keikka kesken tässä iso paha tilanne, niin palatta myöhemmin. Joo, morjes! Tois kans dumperi. Kojaa prätkällä tuolla. Tuo vähän liian iso tää paloauto, vois muuten mennä vähän kattelee, että mikä homma. Singi jättää nää autot tänne vittu turaadot saatana. Kyllä kai vittu häiritsevää. Ihmet Pasi ei oo tullut jo. Minäkin haluan. Missä muuta se Jiri on? Laittaa sun äiti. Terve, mitä sais olla? Ei se oo Coca-Cola! Coca-Cola. Sä meet. No niin, Ei, kyselin vaan ihan mielenkiinnosta. No. Onko P:llä? Ei oo, se on S:llä. Eiku P:llä. Perkele! Vituliks me niinku Jeesuksen pääsiäinen? Kädet ylös tää ryöstö. Mikä se nyt oli? Kato, täällähän on paikalla poliisi. Siinä se näyttää sen. Ihan fiksusti huomattu. Kyllä, tosta noin vaan. Kyllä on sitten huomannut. Minä en vielä kyllä. Just lähdin tässä pankkiryöstä. Kukas täällä on poliisi? Minä. Minä oon poliisi. Oi anteeksi! Ai saatana! Anteeksi! Sori. Hienosti jätee. Ne luut vittu. Jätee hienoa. Hyvillä repuilla lähti. Purkautu ilman, että halusin. Minkä tyyppinen tyyppimentillä? Lähti nostaa tää sosasolaa tosta huulille, niin kai se vähän näytti siltä, että sieltä on tulossa jonkinnäköinen kettomoukari. Sä oot tuo apu siin Coca-Colan juomisessa. Anteeks herra hei. Pitäis kysyä nyt varmistaa, että se Coca-Cola... No onneks ei oo lasipullo, saatana! Oo paho. Aggressio, kaikki vaan purkautuu. Onneks oli jo sen verran tyhjä, että meni vaan tölkki ruttuun, mutta vittu kun lasipullo on ollu, niin jos sä tänään mennyt silmät ja koko näkö. Ois ollut paha, sori juu. Joo, ei mitään. Jos kato nää tällasin pullaa. Josta on muista, että sitten kun vessassa käyt, niin katsoit tämän hiukset etupuolella, ettei jää paperin väliin. Jaksa. Saattaa hiusveri vaihtuu. Toi on itse asiassa aika hyvä pointti. Ei oo ite tarvinnut funtsia tollasta.
Muuten tulee se brune tyyppi. Ota tosta etupuolelta kiinni ja alat vinssaamaan saatana. Siinä käy sillä lailla, kattokaa, että muuten tulee brune tyvi kasvu, mutta väärää päähän. Ei jaksa. Huomaatteko, mä oon ollut aika hyvä naisten kanssa aina. Taas lähti. Se on kyllä. Ja ihan liikaa ollut sitä saantia. Sä olet töykeä. Meidän ajaa 300 motorille perkele. Vitu hyvä, mä otan kyyti. Oota, mä tuun tänne tarjolle. Ei, kun on uusi paikka. Sori, ei mä oon. Nyt rupeet taas tähtäämään. Mulle mä tarvin kyyti. No se on yksi paikka, ja se ei oo ees vittu mä. Ei ku. Hengitä sisään. 10. Hitaasti laske 10. Vuusaa. Vuusaa. Mitäs teille sai showa? Kesätyöntekijä täällä. Sinne kuulussa meni tuulenpesä. Mitä maharkkari? On siellä vielä muutama törkeä nopeus ja... Oikeesti äijä! Oihan on aivan vitun hullua! Ei pitäis olla mitään vai mitään. Hei, mulla ei oikeesti mitään. Hei, lue munkin rikosrekisteri. Mun mielestä ei pitäis olla yhtään. Hei, vitun koppala. Mä oon ollut niin kiltti tyttö. Saanko lukea sun rikosrekisterin tässä? Laita mulle tuota lockeria suoraan hanasta. Nyt jäi kyllä levy jumiin. Toinen vipu oikealta päin. Saako täällä ilmalaivoja vielä? Niin, totta. Joo. Mitä vitu ilmalaivoja? Joo. Häh? Toisin sanoen laita kaljaa. Ei perkele. Mä voin tehdä tillaa, niin tuohon mahtuu. Vittu, täällähän on ruuhka. Ai herra, mistä nää ihmiset tuli tänne? Ovesta! Tuutko sä vähän tänne päin, hyvä? Se on tommonen ovi siitä. No Jami mielessä sä voit maksaa. Katoppa, täältä näin ne tuli! Täältä näin! Tullaan ikkunasta ensi kerralla. Ja kuuma Kalle ja kumppanit. Siinähän se Antti on taas. Kyllä. Kuuma Kalle ja kumppanit. Joo, se on kuuma Kalle tää äijä. Kalle. Kato kuuma Kalle. Juu. Hottis. Kuumakaan. Se hot or not? No hothan se on. Hotten totti suorastaan. Joka vitsailee vähän liiankin vaarallisilla asioilla, mutta... Niin, no enpä sano tuohon nyt mitte. Se on kyllä ihan hyvä. Njau. Aha, terve. Hei, mistäs noita Reaper-kittejä saa? Tästä on niinku noita... etuvaloja, saatana. Pitäis lamput polttimat vaihtaa. Jostain Meksulta tai muuten lampajalta tai jostain tommosta. Saanko tuolta KM:ltä, onks tietoa? En mä tiedä, korjaks autoja. Ei ehkä, ei taida, ei. No helvetti. No, pitää käydä Meksua pyörähtää. Noni, oliko keikka? Tuliko meille keikka? Lähetäis kattomaan. Ai punaisia päin mennyt ja mennyt hirveetä vauhtia. Lanssa kulkee vitusti kovempaa. Terve! Moro! Oliko teillä liikenneonnettomuuskeikka? Kinen ootas, kato. Joo, on tota... Joo, tässä 300 metrin päässä on tossa lavalla. No mä tuun perässä. Mä oon. No, mutta... Eikö teillä oo sijainti? Ei oo kyllä. Joo, no seuraavaksi.
Ei oo sijaitia, ei. Terve! Joo, se... ei tässä oo mitään. No vähän jo tukahtunut, ei se enää pala. Joo, pitää tästä vähän katsoa. Ei tajua enää kyllä lähteä tuota niin käyntiin, kun se on ihan juu, ei varmasti, juu. Joo. Joo, kyllä se tässä olihan nä... sulla... Pertti joo. Vakuutusasiat. Joo, täällä on toi... Palovakuutus ja kaikki. Se on toi johtosarja, niin on kato kärähtänyt. Se on tosta mennyt, kato, poikki. Joo, no se ei kyllä tajua olla se syy, mutta joo. Tapahtuu aivan jotain yliluonnollista tossa. No lähetään... Meillä itekään uskoa. Joo, se on tosta noin. Että varmaan toi akku ottaa irti. No kannattaa, osaako sä hoitaa tän tästä loppuun, jos me lähdetään tästä jatkaan? Niin... Eiks tää teidän auto? No mä voin työntää sen täs paljon. Eiks se nyt ois hyvä ottaa? Teillä on vähän kalenterit pojilla mukana. Joo. Teko jollain niinku poikamies reissulla vai joku tämmönen... Joo, no mä epätoitan sitä. Hanskaa jo lomaa. Jep. Jep, jep. No. Ei varmaan paljon kiinnostanut kun pöllitty. Kiire oli pois. Eikä tosta nyt lähde taas seuraava vehe. Terve! Mikäs se on meininki? Tätä kummempaa. Täällä on aivan helvetin hyviä nää pähkinät. Lähtee kuule kopulla tonne. Mites ois? Ei saatana. Mitä? Mitä? Muistatko mun salasana? Mennään kaikki. Mennään kopulla. Meitsi lentää, mulla on luvat. Kovaks on mennyt? Oh, vittu. Vien ne menee ja saatais keikka siitä. Terve. Chef. Älä sä huuda siellä mulle, saatana. Se aina kun kaikki on aina noissa kun tekee jotain asioita servullaan, niin kaikkien pitää aina olla ihmisen skripti. Mutta kun on vaan semmonen juttu, että esimerkiksi tääkään työ nyt ei tarvitse mitään skriptiä. Ja aina voi keksiä vaikka tälleen näin, että käydä sitä nyt kattoo. Täältä näin katsomaan, että... Mikäs täällä on... lämpölaitoksen tilanne. Tästä näin, niin voidaan käydä... kattelemassa näitä paikkoja. Tähän näin auto tohon sivuun, noin. Siitä menee fillarista helvettiin. Ei se voida tästä vaan mennä kattelemaan. Tästä vaan kattelemaan sähkölinjoja. Onks kaikki kondiksessa täällä näin? Näin. Näin. Voidaan nyt tänne tsekkaa, onks muutamat kondikses, näin. Katsotaan vaan kattelemassa. Voi vielä laittaa tälle näin. Do. Näin. Noin, nyt siinä tutkitaan tässä näin. Kaikki kondikses, näin. Näin.
Noin, siinä oli kaikki kunnossa. Mikäs auto siinä tuli? Väärään suuntaan. Sitten me voidaan vaikka, jos halutaan enemmän tilanteita, niin voidaan laittaa Twitteriin vaikka, että palokunta päivystää 112 radiokanavalla. Ja sit mennään vaan laittamaan Twitteriin. Kato oikeesti, saisko oikeesti tilanteita aikaa? Kuka se täällä on kusella? Terve, terve! Morjesta. Kato, sinäkin pääsit töihin! Elä kurki! En minä nyt kato, minä sen nyt ennenkin nähnyt. Vai olenko? En kyllä tiedä, onko kurkki no aikaisemmin. Nyt kyllä aloin miettimään ja epäilemään, että en taida muuten olla nähnyt. Jätä se sillä lailla. Hei! Nyt sain idean. Aha! Hän painelet siitä tolleen niinku ovesta sisään ja toisesta ulos. On se hurja. Hei! Mitäs jos tehtäis tälleen näin laittaa Twitteriin kuule meille, että radiokanavaksi olisi satane? Jengi vois ottaa siellä sitten yhteyttä. Mä vaan mietin, että tuleeko sinne sitten jotain turhan päivä. Niin, tuoko hyökäleet huutelemaan. Toinen on sitten, että laitetaan sun numero siihen, koska... Tai voi se munkin numero olla. No, eikö se niittekö ole käynyt juttelemassa yhdessä kohtaa? Kävin mä. Ei. Mitä vittu ajaa niinku päin ja... Kele, otetaan vaan tie esiin. Jos kysymme sitä, minkälaista saatana hommaa tossa? Jeesu. Kiliitty vittu. Minä en ole vaihtellut talvirengas vielä, me tulimme Egyptistä tuossa. Ai, me oltiin Kleopatra palvelijoita. Kyllä, kaikki olemme vain palvelijoita, mutta ei enää. Ainoat palvelijat tällä hetkellä on vain 5 vaimoa. Mutta, Me lähdemme nyt. Joo, mutta olkaa varovaisia, joo. Olemme varovaisia, pahoittelut tästä ja shukran ajastanne. Samaa vai? Jes, moro! Moro. Ukkoja. Joo, aika. Ois voinut huonostikin käydä. Se kun ois kuule pyörähtänyt tonne. Ei meillä niin, mutta kato kun tuo lähtee tuommoinen. Nythän sinne nämä valot palaa niinkään paljon. Hyvä. Ja kato taas oikealta ovita. Joo, mitähän toi on nyt kyllä. Oh, joo. Hän laittaa ovet lukkoon, ettei nää auto kävelemään. Joo. Silloin siellä mekaanikolla. Joo, kyllä siitä opin kyllä heti, että... Oho, miten onkin päässyt? Hieno uusi auto, niin noin ruttu. Niillä kaahaillaan, kato meneemmä. Onko näin? Vielä päällekin pihalle saastuttamaan. Yes. Terve! Come on, vain. Yhdestä morjesta. Hello. No. Mikäs meinik? Vai? Ei oo tulessa. Ka tiedetä, jos on. Tuti ihan vaan noin niinku... Ottaa, tiedätkö, jos jotain Red Bulli on tai kokista. Mikä oikein kuumaa juomaa, niin sä oot sammuttaa. Ei, okei, kokista. Tää onks mä kaakao? Noi. No ei, mut huomaa nyt tehdä. Reijumaa! No jos sä viittit kaakaon tehdä. Kova, paskova. Kiitos. Älyttömää. Mulla on nyt vaan yhtä paremmin. Äsken syntyi lopulta, eikö sillä työkoneja? Kaakao. No juu. Tää on tämmöks mekaanikko. Joo, mekaanikko.
No varmaan lempari alkaa peillä, mutta mikä on seuraava? Taitaa antaa kolmas kirja. Tuossa on tuo letku, niin pistetään siihen, kato kaakaot pystyy ja ei muuta kuin imuuttamaan. Voitte sitä vähän sen verran rauttaa, että mutta sieltä alta juo, mutta... Pilistä. No. Kävin tuossa lämpölaitoksella katsoa sitä sähkökaappia siinä, niin... Tuossa aikaisemmin, niin... Mä kävin sitä jo kattoo. Kävit kattomassa? Kävin kattomassa, juu. Se oli ihan all good. Ei siinä mitään. Joku ilmoitus oli joskus tullut, että siinä jotain... Jotain vissiin ollut semmoista jotain... No oikein tiiä, ootappas vähän aikaa. Odota. Nää lukootkin taas, saatana vittuille. Mä 11.2. 11.2. Noin. Niin. Niin se on vähän niinku 112. Laitapa se 11.2. Joo, mä laitan ihan heti. Nyt on kato kolaari tuossa. Siinä on kolaari. Kelle? Mennään siihen kattoon. Jessus sentään. Kahtamassa mikä tässä. Kyllä lähtee karkuun. Kiire. Kato. Mitä vittua? En tiiä. Joo. Jäljelläkö tossa vähän kattoo tätä paskaa nyt tässä, että... Täskään meidän ja katsovat, että me suunnitellaan. Mutta niin tossakin toikin kato, tolopat okay. Kaikki mukaan. Kaikki ai, tolopat siitä, tottakai. Siipoikin tiellä ja ketään muu mahu menee. Joo. Kyllä vittu osa ihmiset, jos ajaa kyllä vittu yhteen. Hävettää. Sare. Kenäkökin kattoo, onko kuski yhtä tyhmän näköinen kuin tapa, ei. Jolla se ajaa. Niinpä. Oo. Reppu. Näkään kurkkaamassa mitä siellä. Olihan se ihan yhtä tyhmän näköinen. Huomasitko? Huivi vielä naamalla, saatana. Luuli olevan se joku... joku vai? No se vittu... No. Se auto, mikä tossa oli tankkaamassa. En kahtonut yhtä. Ja kun mä sanoin, että mennään katsomaan, että onko se yhtä tyhmän näköinen, saatana se kuski, kun ajotyylissä. No olihan se vittu vielä tyhmemmän näköinen kuin ajotapansa. Oliko tässä se pohjan kanssa? Joo, täältä on takamuri. Ei helvetti vittu, keskimaan kaupalla palaa. Mennä. Katot, niin. Ei se. 2-3 matkalle. Mikä se oli? Keskimaan kaupalla. Suunta sinne jo laitettu. Pitää mennä ekana sinne Keskimaalle. Selkeä mennä lostin. Eluttaakohan nää meitä ihan turhaan? Kuuliko sako lavan? Kysypä se nyt, että missä palaa? Kysypä sen radio, missä palaa? 2-3 kyselee, että missä päin palo? Lostilla. Lostilla palla, kuitka. Siis keskusta vai täällä Keskimaassa? Onko se siis Keskimaalla vai siellä keskustassa, tuolla kaupungissa päin? Keskimaassa, yhdistykseltä länteen päin. No kyllä me sitten tiedetään se. Joo, kuitti 2-3 matkalla noin kilsakohteessa. Nyt räjähtelee ja nyt pauhjataan. Näitkö mikä väistö oli? Näitkö mikä väistö? Kuuleks sä mitään? Hei, Joonas.
Ei vittu kun servu heittää niin saatanasti. Kuuleko sinä? Kuule, nyt kuuluu. Mulla oli vähän äänihuuleen kaukkelma. Älä nyt palla. Moottoripyörä paloo tuossa S. Missä pallo? Tuossa. Mennäskö rannan susta sen päällä vai mitä? Katsotaan, ei se näytä enää palaa, vaan on palannut loppu. Vai irrottaa, ettei nyt tapahdu mitään jälkiräjähdyksiä. Otakko sinä tota veliseni sieltä se auki, niin minä haen sulle joko avaimen tuosta. Tätä on sulannut tää akku tänne, kuule. Jaa. Tuu taas samalta kaikkia palaamia. Saa tuossa jakoavain tuossa. Joo, kato, kyllä nää on sulannut tänne kyllä, kato, kaikki ne on kyllä tuolla nyt. No minä olen sitten nuo ihan piihdit siinä. Joo, se on jo ihan ok. Niin menkähän. Any signs of life? God damn! Me hoijata. Älä muuta sano. Joo, lähde vaan siitä. Tero. Himas. Perkele, täällä on yksi maassa. Pitää sä nyt vittu mua potkit siinä kusipää! Kato jekku pisti sun näkyville. Perkele. Jaa. Semmonen meininki. Te poliisille viestitte joukkotappelu. Ei tullu kettää, laitoi että 7 kuollutta, mutta eipä niitä sekään kiinnostanut. Aika erikoinen juttu. Kuuleks sä yhtään mitään? Halo. Ei kuulu taas, oota hetki. Tai kuule sut. Et kuule minna. Kyllä mä kuulen sut tuolla radiossa. Joo, kyllä. Ai kato, tuolla on se riffi. No niin, nois. Vois käydä kysymässä, että minkäs moinen hommelius. Sillä on joku kesken tuossa näköjään. Joo, tällä hetki. Joo. Sun pitäis olla se kypärä päässä. Ei minulla oo, kun se halakes kato kahtia sinne lostiet. Noi, perkele. Yksi löi minnu. Terve! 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 Halo, onks valoa? Eikö se ollu puhe, että tuolla paloautolla ei päivystä tästä tämmöisessä paikassa? Me oltiin keikalla!
Me tultiin tähän sen takia, että kun nähtiin, että te olette tässä näin, kun laitettiin teille viestiä tuosta, että tuolla oli iso joukkotappelu oli. Se oli siellä Lostieessa, kuulen ne. Siellä hakkaa, kuulen viattomia ihmisiä. Ei vissiin kiinnostanut. Joo. Pitäisikö meidänkin alkaa tekeä kaikkia vitun ryöstöjä, koska tää on ihan perseestä, jotka niinku koko ajan elää pelossa. Oh, niin joo. Pitäisikö kuule... Käy vähän käden jatkutta jostain. Kyllä se on kuule seuraava suunnitelma oikeesti. Tää menee muuten ihan vituiksi tää homma. Menee niin menee. Kyllä tää tarvii niinku aseen saatana tähän, että uskaltaa, tiedätkö? Ah, niinpä. Siinä menee taas kiire, kato. Juu. Joo, eikö tää ihan kuule nähty tää tota... Niinku ihmisten auttaminen. Jos tää näin saatana vaarallista on, että meitä vittu... Täällä syrjittää ja hakataan, niin... Poliisi ei kiinnosta meitä. Poliisi ei kiinnosta, niin nyt vaihtuu tää peijän puoli kyllä. Ja tullaan saatan sanomaan, että eikö ole puhuttu, että täällä ei päivystetä. Ei vittu päivystä, ei mystää mitään, vaan... Saatana yritti apua saada. Niinpä. On tuommoinen tuo poliisi näköjään, niin... Tuo on semmonen. Turhaa se oli... koittaa yhteistyötä tehdä, kun mennään vähän vastakkaille. En niitä varmaan kiinnosta, vaikka me tuossa pankin käydään ryöstämässä. Oikeesti, mennäänkö autokauppalle ostaa joku hieno kiesi ja... Saatana, lopetetaan nää paskahommat ja... Moottoripyörä. Tai joku tommonen crossipyörä. Se ois kyllä. Ketä poikin kattoo hintoja? Loppuu kato tää meidän päivystäminen. Niinpä. Eikö tää? Kaikki me yritettiin ja annettiin tällekin perkele kansalle, mutta... Ei tukku... Ei mitään arvosta. Ei tukku vittuilua vaan tulloa päälle. Käydäänkö vittu ryöstää vähän jengiä? Mites tota... Meipä soitan tuolle meidän kuumalle Kallelle, jos silloin sitä ei kättä pidempään. Vai oisko saatana Allulla? Alluhan on kova äijä. Paha ole. Allulla kyllä löytyy. Terve, terve! Kuule tota... Nyt olisiko semmonen juttu, että ollaan tässä kuule velipoikan kanssa ollaan tehty niitä palomieshommia tässä näin ja... Tossa jouduttiin sitten tuommoseen tiedätkö, keikalle, missä tota, oli tämmönen moottoripyörä palo. Ja sinne tuli sitten kato toinen ja kolmaskin paloauto tuli samaa paikkaa sitten meidän kanssa ja... Siinä kun ruppesi nuo kansalaiset hakkaamaan juman kautta niitä kuule palomiehiä siinä kuule levyiksi. Mehän tuossa veljen kanssa pelästyttiin ja ambulanssikin tuli, niin hakkas kuule ambulanssi kuskit ja kaikki. Mä olin miettinyt, että ei saatana, jos tää näin vaarallista tää homma on, että... Ei nyt, tarvittaa jotain kuin kättä piepää itekin. Ja saatana... Mulla on esimerkiksi tällä hetkellä yksi sorkkarauta tossa, että sen voi sulle myydä. No helvetti, paljon tommonen sorkkarauta kuule maks? Olisiko se joku 8 tonnia? No just sait kuule diilin. No minä soittelen, kun me saa edelliset bisnekset selvitetty. Kyllä, voitais muutenkin tässä vähän jutella, kun me tultiin siihen tulokseen, että... Kun tota noin, niin ei tuota poliisia saatana kiinnosta, kun me oltiin hengen hädässä tuolla, niin... Mä sanoin just äsken velipojalle, että nyt vaihtuu kyllä tää puoli tästä kansalaisten auttamisesta, niin nyt saatana aletaan vetää jengiä turpaa myökin, että... No niin, alko pikkusen vituttaa, kuule. Tää yhteiskunta. Ymmärrän. Joo, mutta hei, minä soittelen sulle kuule kohta. Juu, selvä homma. No niin. Jes, morjes. Sieltä kun lähti sorkkarauta kuule 8 tonttuun, niin ostetaan se ensin pois. Joo,